Moro. Meikäläinen on tällä hetkellä täällä Aussi sydänpäivä sairaalassa ja olen menossa 3. kerran kateetriablaatioon ja fiilikset on oikeastaan aika lailla jees. Ei ole niin paha mitä ekaa kerralla tai toisella kerralla. Nyt on mielenkiintoista, että tämähän ne mulle tekee. Ja niin. Eli rasitusrytmihäiriöhoito, kateetriablaatio. Nivuusesta mennään kateetri sydämeen, annetaan vähän sähköä, aiheutetaan rytmihäiriö, katsotaan varjoainekuvaa sitä koko ajan röntgenissä, että missä se on, ja sitten joko poltetaan tai jäädytetään. Mulle on tehty nyt molemmat. Mulle eka kerralla mulle poltettiin ja sitten se lopetettiin kesken, koska se oli liian rankka toimenpide. Ja sitten nyt viime kerralla jäädytettiin, mutta ei tullut vieläkään valmista. Mulla on kuulemma niin kettumainen sydän. Ja niin. Tämmöistä tämä on. Aina pakkaa täällä. Kello on 8 aamulla. Mä oon tänne tullut jo 40 minuuttia sitten. Se oli 27, kun mä tulin. Pääsin tähän omaan huoneeseen. Tämähän tämä minun oma on. Onhan täällä siis sitten muitakin. Mutta niin. Katsotaan milloin pääsen sitten saliin. Oli vissin toisena menossa saliin, eli mä pääsen varmaan 11-12 väliin saliin. Ja täällähän menee taas koko päivä, eli mä olin illalla sitten vasta 8-9 aikoihin kotona. Minkäs teet? Semmoista se on. Mä näytänkin tosi väsyneeltä. Ei se haittaa. Tosiaan. Niin, siis rasitusrytmihäiriöitä. Eli mulla rasituksessa nousee rytmihäiriö. Subventrikuläärinen takykardia, jos jotakuta kiinnostaa. Eli käytännössä sydämen sähköinen järjestelmä jää jumiin yhteen kierteeseen, semmoiseen looppiin, ja sen takia aiheutuu rytmihäiriöitä ja semmoista. Mulla on tässä loppuaikaa, niin mä olen varmaan tekee kouluhommia ja oottelen, mutta tulee kohta laittaa tippani. Sellaista. Hello. Nyt on toimenpide ohi tai siis 3. kerran toimenpide ohi ja nyt sitten pitäisi olla niinku kaikki ok. Että kun meillä on sydämessä semmosia sähköpiirejä, jos näin voisi. Mä yritän katsoa sille mahdollisimman selkosuomella selittää, mutta että meidän sydämen pinnalla menee semmosia sähköratoja. Ja mulla sitten yksi niistä radoista niin aina pyöräytti sen signaalin ympäri, jolloin mulla jäi se syke niin sanotusti jumiin siihen yhteen kohtaan, mikä aiheutti rytmihäiriön. Ja nyt sitten siihen löytyi se syy. Tai siis se syyhän on löytynyt jo silloin ekan kerralla, mutta sitä ei saatu korjattua, kun se oli sen verran niin sanotusti veemäisessä paikassa. Niin nyt sitten tämä kardiologi teki semmoisen tempauksen, että se otti ohuemman kateetrin, ilmeisesti otti ohuemman kateetrin, ja pyöräytti sillä, että niin se pääsi sinne paremmin käsiksi ja sai sieltä jäädytettyä sen. Johon meikäläisen sydämen vastaus oli sitten semmonen, että et ala kuule tekemään mitään rakennemuutoksia ja alako parantaa itseensä. Tai semmonen, tai parantaa, korjaamaan, vastustaa, mitä näitä on näitä sanoja. Mutta että siis semmonen elimistö. Whoop-di-vitun duu. Mutta nyt sitten niin seuraavat 2 tuntia pitäisi maata vielä tässä sängyssä. Ja vasta sitten pääsee liikenteeseen. Niin minä alan nyt juomaan päärynämehua.
Tiedättekö kuinka hyvältä voi maistua päärynämehu? Kun et oo... Hetkonen, kello on 2 suurin piirtein. Joo. Et on 15 tuntia syönyt mitään. Päärynämehu. Pelastaja. Suosittelen. Ei mulle kai tommonen tippakin, mutta se on jo aivan tyhjillään. Semmosta. Mut kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Nyt pitäisi olla valmista kolmas kerta todesana. Otetaan siihen. Tuolta mä en viitti kuvata, miltä tuolla näyttää tuolla nivuusessa, koska se ei ole YouTube-friendly. No ei ois paha. Mennään tunti. Selkä alkaa mennä kyllä jo jummi. Ei tämä ole tämän selällään makkaaminen niin kenellekään varmastikaan mukava. Tai siis selällään makkaaminen on mukavaa. Mutta ei se, kun ei saa liikutella jalkoja. Sitten pitää pysyä paikalla, ettei tuu paineita. Koska jos tulee äkillinen verenpaineen nousu, niin sit voi laittaa haavat sannoitten. Mutta ainakin on uusi tippo. Se on siistiä. Yeah. Mutta niin. Kohta pääsee jalakeille. Aion muuten syödä seisten. Se on pelimiehen valinta. Piti ottaa uusiksi, koska näkyy tuo meikäläisen ranneke. Ja siinä rannekkeessa näkyy minun henkilötunnus. Se ei teille kuulu. Te ette saa sitä tietää. Joo, kattelis vaikka Grand Touria Amazon Primesta ja sittenpä kohta pääsee ylös. Yes. Tiedättekö kuuleko? Mistä tiedät, että on niin sanotusti hyvinkin suomalainen? Ensimmäisenä kun pääsee jalakeille, niin kuppi kahvia se on pakko nauttia. No niin. Se oli siinä. Nyt lähdetään kotia kohti. Oi. Täältä näin. Yritetään selvitä johonkin suuntaan ja jatketaanpa kotona sitten. En mä vitti tänne sairaalasarvaata. Siellä on Eetu. Meikän henkilökohtainen taksikuski tälle päivälle, kun oma parempi puolisko on tuolla töissä tuossa naapurirakennuksessa. Niin mepä lähdetään nyt Eetun kanssa kotiin. Kiitos Eetu. Mä en jaksa pidemmälle mennä, jäähän tähän näin. Näette tuon. Oispa pullaa. On se vaan rankkoja hommia. Ja mä en nyt oikein tiedä, onko mä selittänyt ihan tarkalleen kaikkea, mutta että kertauksen vuoksi, niin, eli tosiaan rasitusrytmihäiriöistä olen kärsinyt useamman vuoden ja mä kesällä niistä sitten mainittiin tuossa lääkärille ja mä pääsin tämmöiseen, tai siis sai ajan sitten tämmöiseen ablaatiotutkimukseen, mistä mulla ei ollut mitään hajua ja marraskuussa ekaan kerran kävin ja rytmihäiriöt jatkuu ja sain uuden ajan tammikuulle ja kävin tammikuussa ja no viimeksi eilen reeneissä niin iski 2 kertaa rytmihäiriön päälle ja nyt sitten tosiaan pitäisi olla kaikki kunnossa ja taisin myös siis selittääkin, eli että nivuusesta mennään katetrilla sisään ja sitten niin jäädytetään tai poltetaan sitä sydämen pintaa ja sydämen pinnalla menee ja blablabla.
Jos jotain kiinnostaa, niin googlettaa ablaatiohoito, niin löytyy vähän vielä enemmän tietoa. Mutta ei siinä mitään. Pahinta tossa on oikeesti tuo selällään makkaaminen. Mulla on selkä aivan juntturassa. En kyllä varmastikaan saatana pistä kyllä nyt istumaan enkä makkaamaan, että pian kyllä tässä seisoskelee. Mietin, että jos pelais pleikkaria, niin seisten tekisin senkin, mutta aivan ensimmäiseksi niin minä syön, mulla on aivan hirviä nälkä. Ei kuule paljoa kahvi, 1 ruisleipä ja kämänen pulla, niin vie nälkää. Kyllä, söin pullan, palkitsin itseäni, vaikka mulla on nyt niin sanotusti kuule kiristely meneillään, koska pitää olla kesällä kunnossa. Niin sille. Mutta hei, ei mitään. Tää oli vähän tämmönen erilaisempi Vlog and Daily, vähän varmaan lyhyempikin mitä ootte tottunut, mutta edelliseen vlogiin viitaten, niin mitään ei ole haudattu, mutta mitään ei ole myöskään vielä oikeastaan lyöty eteenpäin. Ainoa mikä on mennyt eteenpäin, niin on se meidän reenit, meidän jenkkifutisjoukkueen reenit. Ja hei, aivan mahtavaa, me ollaan saatu nyt uusia pelaajia. Niin edelleenkin suosittelen, aivan mahtava laji. Tulkaa pelaamaan. Meillä on huippuporukka kasas. Ja sille, no niin, mitäs nyt sitten seuraavaksi? No nyt sitten niin meikäläisellä on 2-3 päivää liikuntakieltoa. Riippuu miten nivunen paranee. Jos vanhat merkit paikkansa pitää, niin se on 3 päivää liikuntakieltoa. Minä en saa ponnistella enkä harrastaa raskasta liikuntaa. Ja jos huomasitte, niin tää on tosiaan vähän erilaisempi vlogi. Tää on kuvattu meikäläisen kännykällä etukameralla, koska en jaksanut alkaa kuvaa takakameralla. Helpompi kuvata näin, koska näkee itsensä. Ja chill. Ei muuta kuin minä alan syömään ja toivottavasti tykkäsitte tästäkin update-videosta ja kaikkea hyvää, ei muuta kuin hellureitsille universumille ja seuraavaan kertaan. Moro!